Hey. Se on kuulkaa mitä runsainta varhaista vuorokauden aikaa itse kenellekin. Katsotaan saadaanko nämä uudet muovikorkit on kyllä. Sanotaanko, että vielä jatkokehittämisen varhaan, jos on ehkä se. Hullu ja hommi. Minun nimi on Ave ja pelin nimihän todellakin Fallout 4. Päähenkilön nimi on Shoki Poslina. Siellä menisin sanoa, että uuden karheassa, mutta kyllähän tuo kieltämättä melkoinen ruostella jää. Mutta Shokille uusi. Ja tuo kypärä on aika hyvässä kunnossa itse asiassa, kun tarkemmin kahto. Ja olisikohan se ollut se toinen käsipala, mikä oli myös vähän laadukkaampaa matskua. Mutta tänne me mennään Fallout 4 läpi ja aloitetaan siitä, että lähdetään tästä painamaan takaisin tuonne Bostonia kohti. Bosot. Eilen käytiin tarkistamassa täällä tämä muuan poliisiaseman tilanne ja todettiin, että eihän sitä mihinkään ole. Miettikö mulla kaikki maalaustarvikkeet tuolla toisen näytön tiellä, niin myönnän, että nauhoittaako se koko... Kyllä se näyttää siellä, hyrskyttelee. Olisi hyvä nähdä aina välillä vähän väliä, eikä tietty, ymmärretään tietty. Niin. Itäisen Bostonin poliisiasema käytiin ronklaamassa. Tässä se olisi houkuttelevan lähellä tämä niemen kärki meitä, mutta kun meitä erottaa tämmöinen jörrytaani. Ja eihän sekään normaali olosuhteessa olisi mikään uskomaton este sekään meille, vain Sokilla kun on tuommoinen 600 kilon teräs runko suojana tällä hetkellä, niin se muuttuu hyvin nopeasti sukellusvenneeksi, kun sillä lähtee tuonne vesitielle. Ja meillä ei varaa jää ihan niin kuin talveakaan odottaa, että siitä pääsisi, eikä ne jäät käveltä, että tämmöistä kestä tuohon tosiaan painavanhan Nissanin verran yksi oma haarisko, niin ei meillä oikein auta muuta kuin meidän pitäisi joko jättää koko kampe tähän, tai me ei toki tulla tekemään ollenkaan. Taikka sitten lähtee reippaasti vaan kiertämään tuolta. Eihän toidutte monen kilometrin päässä toisilta on. Mutta katsotaan silti, koska matkan varrella aina tavataan yllätyksiä. Niin siinä voi käydä sillä aika pian, että... No niin, kattokaa nyt, heti mentiin suohon esimerkiksi. Ei ollut suunnitelma. Yllätyksiä rupeaa heti tulemaan. Niin saattaa olla sillä, että tuommoinen pieneltä vaikuttava matka, niin yllättäen saattakin olla paljon pitempi sitten todellisuus peliajassa. Siihen äkkiä yksi jakso hurahtaa ja lurahtaa. Onko tämä Taineri joku, missä mä katson aikaisemmin? Tää Hanksteri veikka. Ei ainakaan ole kyllä kovin hyvin luutottu sun käyty. Yleensä me ei missata mitään. Meillä on ensimmäistäkään luuttia jäänyt vielä kerran, mutta koko peli aika. On kerätty 100% kaikista tavaroista, mitä on vastaan tullut tähän myös. Ei ole niinku yhtä lyijykynnää ilmeisesti. Ja varmasti mä uskon, että mulle monet on sille kommentteihin heti sille, että missä sit sen yhden lyijykynän kerran sillä toimistorakennuksessa. Niin minä palasin jaksoja välillä hakemaan sen joten. Ei mitään hättä, kaikki on kerätty, kaikki. Oho. Hyvä. Arvoasiat täältä. Oha, täällä on kintas ja hanska. Hankster. Vähän kättä. Hei. Hankster, siinä on hanska, vähän kättä. Ei minkäänlaista huumorin taju. Unohda se ja mene pois eestä. Ei, kyllä se ei halua päästä meitä enää ulos, se on niin vihainen tästä jutusta. Usko, mutta tuo huumorin taju on. Onkohan kouleilla joku, että niillä mätään ne huumorit ja jos on maa vahtia kuin niin muutkin tärkeät asiat ja elin. Tee uskomaton määrä ammuksia tuolla roskalaatikossa. Ei täällä ole ihmiset yhtään kierry. Täällä ei varmaan ammuksen kirjoituspistetty missä. Oh? No nyt on kyllä erikoinen venttiilijärjestelmä.
Tää on vähän niinku tommonen, tiettikö, brittiläinen vesi ihan. Muista, että meidän mummolla oli just tommonen vesihana niinku vessassa, kun kävi, niin piti just valita, että pallaako kejet vai niinku jäätyykö. Hana-järjestelmä oli kutakuinkin vaikutti tuolta. Varsinkin semmosen pikku mukula näkövinkkelistä. Mikäs tuolla loista? Ei ainakaan järjenvaloa näillä maa. Mikä kummu vaikka. Jollakin on paistit siellä. Ah, se on se leiri. Mä en yhtäkkiä muista, että mitä nämä leiriläiset meiltä silloin pyysi apua johonkin, mutta jostakin piti jotakin tyyppejä hävittää ja sitä ne nyt täällä odottaa. Ne on sillä, että hei, älä tuu suotta yksin rakentamaan meille kokonaista kyllää tänne ja värväämään lisää porukkaa ja rakentaa puolustuksia ennen kuin oot käynyt tekemään meille tehtävän. Siihen asti me ei anneta sulle lupaa tehdä niitä asioita, vaan me mieluummin ollaan täällä kahdestaan ryöväreiden armolla ja muuta asutaan täällä satana hökkelissä ja röttelissä. Niin kuin kumminkahan päin tuo pitäisi tehdä? Minkä te hoitamaan se omaa tehtävänne, niin minä aloitan sillä aikaa täällä rakennustyö. Ihme porukka, eikä niitä edes näy missään. Tuommoisia ne just sen suivat. No niin. Ei jää siihen, se on ihan hassu paikka. Meillä on täällä oikeita paikkoja, mihin mennä, jotka on vähemmän hassu. Miten se nyt, kun minä haistelen tätä paikkaa, niin onko meillä tuota... Niin, meillä olisi täällä kanssa tämmönen hito, ihan täysin käymätön lääni. Oikeastaan koko tämä hito. Kattokaa tätä. Tämmönen hito suikalle tässä, missä ei ole edes niinku... Me ei astuttu tuonne niinku varpaan käreillä, eikä millä saatiin muilla elimiä. Nokeilla olisi sinne päästy sohiin. Mikä se rutiis? Onko tää on joku atomivoima? Nyt ymmärrätte, mikä inspiroi minun maalauksia muun muassa, videopeli. Mm-hmm. Siellä näyttäkin olevan jo masto pystyssä, jos ymmärrätte, mistä puhut. 45 mailia per höyry. Täälläkin on oltava jotta. Ei kyllä pitäisi nyt harhautua taas tuonne. Onhan siellä jotta, aina siellä jotta. Älä edes mene sinne, älä suotta. Niin nyt pidetään niin nukka kohti maalia. Ja se maali on se, että me mennään sinne Kapotin kartanoon. Ja mä käyn sinne Kapotin kartanossa. Ja sitten kunhan on käyty siinä, niin me mennään sinne meidän uuteen tukikohtaan ja hoidetaan siellä sitten vähän asioita. Esimerkiksi voidaan tuota... No niin, siellä se meidän kuormajuhta nyt taistelee, menee. No. Yksikö se hoitelee kaikki? Siltähän tuo vaan... Wasted... Raider. Onko siellä vielä joku? Tulee tuolleen kurkistelemaan ärsyttävästi. Raitty. Niin, pitäisi siellä uudessa tukikohdassa käydä sitten järjestelmässä sillä tavalla asioita, että tuota... Ai, se on sulannut tämmöiseksi mössöksi tämä rosmo, kun tuo tykitti vasten mielestä höyryävä kuano. Asepäivityksiä, panssaripäivityksiä, semmoisia me ei varmaan hirviänä voi tehdä. Me voidaan virittää hangsterin haulikko uuteen iskuun ja tikkiä tikeekseen. Samalla voidaan myös tuota, jättää tämä haarniska ehkä sinne toistaiseksi kuitenkin jemmaa jemuliin. Jossain vaiheessa olisi tietenkin hauska sieltä edellisestä
Uberman Labsista, niin siirtää tuota niitä kamppeihin ja sitten tänne uuteenkin paikkaan jonkun verran jotakin. Tuosta tuota voimaharjaskoja esimerkiksi, niin tulee vastaan niin kuin, tämä on täällä niin kuin talonvaltaja. I might be a doctor one day. Or maybe a sharpshooter. Well, hello. Best not to talk to the raiders. They can get rough. Tuo ei vaan niin kuin välitä mitään, että ympäriltä on murhattu kaikki. Se vaan chillailee tää. Lapset on kyllä sopeutuvaisia. Se on kyllä ihmeellistä. Voitais oppia paljon lapset. Mutta. Ennen kuin mennään sinne leiriin, niin laitetaan meidän tehtä. Chebby House. Tämäkin voimaharniska nyt sattui sen takia matkaan alun perin, kun no, me löydettiin se. Ja sitten me löydettiin siihen lisää vielä parempia osia, kypärät ja kaikki. On taskulumput ja vehkä. Kylläkin leipä. Niin se on totta kai, me rahataan se kotiin. Samalla kun me rahataan kaikki meidän muukin. Kampa ja Gearus. Sen lisäksi, niin tämä on se aina yllättänyt tuo Timankin kaupungin hohti. Eikö me jätetty tämä viimeksi auki? Miten tämä on taas kiinni? Niin, meillä olisi uusia noita materiaaleja, mistä voitaisiin rakentaa sitten sinne leiriin taas kaiken näköistä asiallissa. Kraftauspenkkejä sun muuta, mitä mä en viimeksi sinne ehtinyt ja jaksanut ja myöskään kyennyt rakentamaan kaikki osia. Onko se tuolla? On uskomattomat valaistukset ja kaikki. Eikö siellä ole se joku rider, että Haymarket Mall Entrance. Aika kutsuvat nuo valot kellon. Tuo on kyllä se kapotin robotti, joka ampuu. En tiedä, halutaanko me mennä siihen väliin. Oh, no. Robotti vastaan robotti. Mihin me päästään väijin? Oikein mihinkin. No. Hei, nyt on hangsteri vähän huono hetki tuolla. Missä se yksi oli? Tuo. Se kyllä paikuttaa kuin viimeistä päivää. Ja tuo kapotin murharobotti. Tehokas. Ei niin tehokas kuin Shoki Posliina, mutta tehokas kuitenkin. Parempi ettei niinku... Mitä se tuota Mr. Handyäkin ampuu? Onko sekin jotenkin niinku... Vissiin niillä jotain skismaa sitten on. Ei kyllä se niinku... Pikkusen vaan kuumottaa, että... Tuleeko se meidän perään sitten? Mä en luota noihin vehkeisiin yhteen ensimmäistäkään päivää. No niin, hitton. Good day! Tuo on paljon ystävällisempi. Pysy siellä vaan sinä. Täällä olisi kaikkia hyviä robottivarusteita ja muuta. No tähän voisi tietenkin tuolle hänkille antaa, nehän on ihan kääpää kammaa vai mitä. Tähän sillä, mut sillä oli kaikkia näitä erikoisosia, eikö sillä ole? Nyt kun mietin tarkkaan, ei aina tässä ole noin. En jaksa ruveta käymään läpi niitä, sori Hänki.
Mä tästäkin, että on sille joka osassa jotain. Oikeassa kädessä ei kyllä näytä olevan mitään. Right on. Ai niin, mutta se ei kyllä jaksa kantaisi, mutta hei, tuolta se tulee tuo. Ei jää tähän ahistaa muutenkin. Muutenkin ahistaa elämässä. Älä seuraa meitä, todella kuumottuu. Sitä paitsi meillä on avainta, niin me voidaan mennä vaan sis. Mistä me saatais avainta tuon robotin sydämeen? Se vihaa meitä. Sekin vihannes. Hänkille ei se lapaanen kelevannut, mitä me yritettiin tarjota, niin katsotaan kelepääkö sille nyt tämmönen robottilapaan. Robotin hiha. Se voi vettä käsiin varrotta. Apoke is missing. Eikö se ole mennyt konkurssiin vielä nyt? Apoke. Tottaanpa, se ei varmaan jaksa sen kantaa, mutta... Se on kuin 3 kiloa, niin me voin ottaa sitä 1 3 kiloa asia pois. Ja niin kuin hän kokee somatiikkaa, niin eihän se auta mitään. Ei se auta mitään sitten. Kattokaa nyt. Mä oon ottanut sieltä 5 kiloa eestä tavaraa, niin se on, että en pysty enempää kantamaan. Uskomaton äijä. Enkä todellakaan tarkoita sitä hyvää. Sun points. Sprint right leg, duelist chest piece. Left leg. Tää left leg on ihan tavallinen. Ja right arm sieltä puuttuu äsken koko. Laitetaan siihen tomman. No sillä on... Left arm, left... Right leg, left leg. Tää on tämmönen tavallinen, joten sillä voisi yhtään vielä tämmönen robot left leg. Noin. Nyt ne on kaikki tätä right armia lukkuuttamatta jotain erikoisia. Ai niin kuin meillä on tämäkin. Tämähän meillä piti itselle tuunata, niin ehkä me voidaan antaa sitten vanha Sentinel tuolle. Hangsterille. Helposti. Hyvä. Jokohan se nyt osaisi ottaa sitten takaisin nuo... Kyllä, yllättäen taas kelepoakin. Mitä siellä tapahtuu taas? Kyllähän minun painotilanne. Aika hyvä. Pitää sen... Vaihtaa tämmösen seurustelukamppeihin nyt kun ollaan täällä taas. Mä jäis vaikka mitään karismakamppeita alemmassa. Olet vaikka tuu. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Ai mä luulin, että se tuplantui tuo. Näin 2 hetkellä. Just some raiders that ambushed him. I don't like raiders operating so close to Parsons. I hope this isn't the start of something serious. What about the serum? Parsons. Did you get any of it back? Häirittää todella paljon tuolle, tuo on kyllä niinku... What's so important about this serum? You're getting paid to follow orders. Your orders were to get it back. That's all you need to worry about. The serum was all gone. Yeah, figures. Oh well, here's your pay for the job. Too bad about the serum. Now, kerta se ei ollut niille niin tärkeä. Oh hell, I guess it's time you met Wilhelmina. Jackson, Wilhelmina. Come on. Come on. Emotion takes a lover. Lover from another mother.
Jack. I'll take care of it. Jackie. Mrs. Cabot, don't worry. I'll send someone to find Imogen. Thank you, Edward. I can always count on you. Why can't you be as... Mikä teillä on hätä? No, miksi sä tuon näköön? Niin, no joo, päteistä. You shouldn't indulge her, Edward. It just makes her more impossible to deal with next time. Just doing my job. Speaking of which, we tracked down the last delivery from Parsons. Raiders got it all, I'm sorry to say. Oh, that is bad news. Our supply here is dangerously low. Well, we'll just have to wait until the next delivery. No, se on vähän eksentriinen, mutta se on kyllä tehokas. You probably figured that out yourself. She's, a little flighty. Impulsive. Flighty. From time to time, she runs off. Usually with a new boyfriend. Then I send somebody to bring her home. Do you know where she's gone? No, but it's... Miksi et ole itse hakemassa sitä sen sijaan, että öriisiä tuossa on? Menee. Third rail. Somebody there must know something. She's not known for keeping her mouth shut. What if she doesn't want to come home? Obviously, it's for the family. You can't just knock her in the head and drag her home by her heels. Usually, by the time I send someone after her, she's gotten bored with the whole thing and is ready to come home. I'm sure you'll think of something. You're supposed to be resourceful, remember? En kyllä mitään lapsen vaatii tehtäviä, niin kuin olisi nyt ehkä auttanut tosi kohta. Ehkä minun täytyy kuitenkin vähän, niin kuin, pitää ajatella pitkää peliä, tai siis pelata sitä, ei tarvitse ajatella, tai siis... Ja nyt tietenkin kaikki kanssa ajattelet erityisen pitkää peliä. Mutta tuota noin, niin ansaitaan heidän luottamus. I just can't bear to think what might have happened to poor Imogen. Why does Imogen do this to me? I can't... Miksi sä näytät tuolta? Miksi sä oot tuon näköinen? Sakkona on riittävästi ihan rautaa ja kaikkea. Miksi teidän kirjassa ei ole tekstiä kannassa? Onko nää... Varmaan se on syönyt ne kirjaa, mitä sen tekee se näyttää niin pahoin voimaa. Tuossa se tuijottaa vaan seinään haistelee sitä. Kyllä haisee vielä ihan vanhalle seinälle. Kuka sinun helvetti nyt kysyy tähän asiaan? Näinkö... Ei vaan osaa olla sanoa, mutta se niinku yrittää koko ajan ahistelemaan imarilla. Se on vähän tommonen... Pitikin mennä sanomaan, että se on hyvä kaveri, nyt se ajattelee niin oikeasti. Paniikoi. Ei mennä muuta kuin sanoa, että kaverikortti. No, hän koko tottunut. Oot häntä nähnyt, miltä se näyttää. Tuolla post-apokalyptisessa maailmassa niin ulkonäkö on erityisen tärkeä resurssi. Ja luulette, että nykyyhteiskunta on pinnallinen, niin koittakaapa elää maailmanluvun jälkeisessä maailmassa. Mitä hittoa? Motherfucker suoraan niinku ovestakin. Mikähän hemmetin homma tämä, että ei nää nyt satana rupea tulla satana höyrymatilta sieltä. Ahistavaa kampa. Hitto kun ovesta tulee, niin yks huutava on motherfucker täysiä naamaa ja sitten lyöpi jolla hiton asseen perällä suora face. Näinkö täällä ihmisiä kohdella? No niin, kyllä, mutta että silti aina joskus vähän yllättää. Sokii sokerat. Tässähän kyllä oli se Haymarket Mall, mutta oliko se, niin se oli se hemmetin areena varmaan. Lähemmin käyntiin. Eli meillä kannattaisi oikeastaan mennä tätä rantaa pitkin nyt vaan tuonne Hangman's Alley. Hangman's Alley. Jos me ollaan sinne menossa, niin eikö meillä ole sama koukata tuosta niin kuin sillan yli tuosta oikealta. Käydä samalla vähän vilikas ja mulukas. Toisaalta täällä on kyllä niin pimiä, että vetäisi osta mukavinta aikaa liikkua ympärissä eikä ämpärissä. Hyi helvetti! Shaggy. Masta bombastic shaggy yagastic. Hmm.
Uhuh. Se oli kyllä intensiivinen. Mä leikon ne. Tuli vale akaka bootle. Siinä se nyt istuu niinku nalle sängyssä. Miksi se oli täällä keskellä kaupunkia? On kans hyvä kysymys. Onko tämä nyt joku kultakutri satuu yhtäkkiä, missä mä haluan? Ja niinku myös sieltä vastarannalta, niinku vastarannan kiiskenä joskus siellä kyllä ennenkin käyty ja hiivit. Onhan meillä nyt pakko ollut. Kiertää tuoltakin. Ei mennä sinne, se on ihan hassu paikka. Yritetään nyt päästä sinne meidän leiri tukikohtaan. Päämajaa, miksi sitä kukaanenkin nyt haluaa kuhtua ja sanoa, niin saa sanoa ja kuhtua. Mikä tämä mystinen utuute? Hyvin epäilyttä. Onko täällä aaveita tai haamu? Valtek Regional Hulk. Regina vanki. Emme mennä sinne. Regina vangit ja levyhävittäjät. Mennään sinne leiriin. Sieltä me ainakin löydetään penkkiä, jos... Mikäs valoilmiö siellä on? Jos ei löydetä, niin... Mä oon sinne sen... Mitä se selittää? Boston Common. Mikä tässä paikassa hänki jää niin pelottaa? Frostbar. Prostatabar. Eikä tämä ole se, missä me käytiin silloin kerran, missä oli se... kamera-ammuntapaikka. Joku hänkiä täällä pelottaa, mutta ei aina... Aina hänkiä pelottaa. Swan. Keep out. Ja niin. Täällä oli näet. Ollaanko me nyt menossa... Me ollaan menossa etelä. Me pitää mennä etelä. Miksei me vaan seurattu sitä hemmetin jokivartta, kun se olisi ollut niin yksinkertaista. Ei se selvästikään ole niin yksinkertaista. Tässä sitten nyt taas mennään. Aina löytyy uusia paikkoja, kun eksyy uusissa paikoissa. Katsotaan, voinko me kiepata tästä. Minusta tuntuu, että tältä välistä me ei edes mentykään vielä. Päättäkää, täällä on tämmönen porttikongi ja kaikki. Korttipongi. Semmoinen äsken kuten... Huh? Bloodbug. Saatiin silti snake attack, vaikka ihan hyvin se näkii meet ja haista. Ehkä se täällä pimiässä ei niin kauas. Vähän niinku tuo. Paitsi että voi ottaa tuon vaiminen, että kyllä. Easy as Paister. Mikä tämä on tämä paikka? Mutantit ainakin rakastaa ja rakastelee täällä. Rakastelevien mutanttien. Hoitokoti. Ei, näillä rappusille me on ennenkin ammuttu mutantti. Katsotaan. Tunnistan nämä paloportit. Tää on paloportit. Näitä mä en tunnista, mutta... Oho. Niillä on täällä oikein hienot... Hienot kaikki systeet. Glowing Mutant Hunt. Elite. Ei se ainakaan järjenvaloa säkeennä selvästi.
Mitähän eeppistä se puhutti. Pinkasi justiinsa, kun läsäät. Mutta otit on yllättävän hyviä näköjään rakentamista näyttää. Niin rakentaa parempia näitä hemmetin kaikkia kulkuväyliä tänne ja linnoituksia kuin mitä esimerkiksi nuo Riderit edes osu. Eihän supermutantti pitäisi välttämättä ihan superälykkäitä olla, mutta kyllä tuo nyt keski-verran pudasjärveläisempi, eikö se koskaan. Otetaanpa täältä ylhäältä käsiin, että vieläkö täällä on enää. Hancock sen sijaan. Sitä ei ole ainakaan vuosisatojen jetiin käyty yhtään. Niin sen kognitiivisia taitoja ainakaan mitenkään terävöittänyt, sanotaanko näin. Ja vielä hissi. Tämä jatkuu niin kuin loputtoman ylös. Onkohan tämä niin kuin tie taivaan? There's a lady who's sure all the glitters is gold. And she is actually buying herself a stairway to heaven. And when she gets there, she knows if the shops are all closed. With a word, she can get what she came for. Yeah, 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 yeah. And she's buying a stairway to heaven. Oikeastaan se oli kuitenkin vain hissi. Fallen Sky Bridge! Forrester. Missä se on? Tuolla. Se nyt on nähty. Se on sun loppu. Ei siltä tömähtänyt samalla kuin tuo voimaharraska, kun tipahti. Missä se? Oh-oh. Fallen Sky Bridge. Someone there. Siellä. Nothing. No. Ammu että korvan takkaa ohi. Sulla on presidentillinen ohilaukaus suorasta. Valtionpäämies taso. Sinne upposi koivi. Mistä hitosta? Pelvis. Ei nyt ole aika kuunnella mitään semmoista. All shook up. Oh yeah. I'm all shook up. Pelvis. Tai joku pelviskaala vai mitä? Mistä ne syyttää niitä pommeja tänne niinku viimeistä päivää tai huomista kai? Päiväkupää. Nyt me vöitään kaikki taas ruksit, että niinku... Eikö se on lääkettä? Lääkkeeksihän me sitä sanotaan itsekin. Eli Rad Awayta 1. Meillä ei ole niitä kuin 7000. Sitten syyään yksi munakas, niitäkään ei kuin 29. Niin kuulostaa, ja mä oon kuin huomannut. Kovia tulisia ylläreitä. Missä se on? Tuo ei kyllä mutantti. No nyt.
Katsokohan tätä. Minun vihollinen ei ole minun ystävä, mutta voin mä silti, jos se on pappiskoulut käynyt ja kaikki, niin vähän ottaa sitä apua vasta. Täällä on miten sokia näpäri. Tässä tapahtuu. Mihin se kynnäri? Kynttäri. Tiedän, että näet siellä vielä. Me tiesin. Kuulla on yksi ainakin. Täällähän minä. Joo. Fallen Skybridge. Semähän on tuota GTA videoosasta se yksi takaa. Missä oli se uimahallis. Amuliini allas. Kuivassa tehen. Hup 360. En ole kyllä hupeja käyttänyt sitten lukioaikojen, mutta katsot. Voi olla vähän hupsu tällä. Mä oon vähän höpöjätkä. Onhan tämä semmonen tehtävä hupi. Ei nyt kun meillä on juomatauko. Miten yhden ainoan kerran elämässä, kun pitäisi olla nopea lattais tauko. Brut. Carpenter Brut. Otaaks? Mitä me on hänkään puhuttu tuosta sinun arvostelusta? Ensinnäkäs sulle ei ole minkäännäköisiä merittejä arvostella sokiposliinoa, joka on kuitenkin vallottanut monennäköisiä todellisuuksia ja valtakuntia. Yksi on joku huumeleirin pormestari itse nimet. Minä se saa auktoriteetti näissä asioissa. Tuleeko se auktoriteetti hissiin sieltä? Eipä näköi. Liian hyvä. Liian hyvä hissillä kulku. Eikö minä lennän, kun minä siivet tulee selkeä kuin taho. Ollaankohan Postonin korkeimmassa rakennuksessa? Mitä luulet? Hup 360. Onko tämä se, missä on se Hupbox 360 konsoli tehty? Jaha. Katohan kuka suvaitti teleportilta paikalle. Nyt ollaan kyllä jossain huipulla. Ensimmäistä kertaa minä hissaan sen kokeen. Paitsi nautinnon huippu. Ei niinku... Tarkkuuden huippu oli myös siinä. Ilmiselle hyvästikin. Assault Bravo. Paskapakin luttia on saatu. En muista mistä enkä milloin ikinä, mutta... On sitä saatu sille. Kattokeehän näitä maisemia. Tää on niin korkealla, että ei näy edes pukaavat tekstuurit kunnolla. Ainakaan yöllä. No, aika vaikuttava kuitenkin näin niin tämmöiseksi peteessä peliksi. Jos olette pelannut Morrowindia nuoruudessa, niin kauas on tultu siitä. Se oli eeppinen kokemus, mutta... Tuo on vielä korkeampi rakennus. Mikä se on? En tiedä mitä siellä tapahtuu, mutta korkeammalla se näyttää olevan. Joo. Mielenkiintoista, hyvin mielenkiintoista. Tästä ei vissiin sitten ylemmälle enää päässyt vaan. Alemmas päässä. Tuokin on korkeampi rakennus. Mikä tuo edes, tuokaan on? Ollaanko me vasta kolmanneksi korkeammalla rakennuksen huipulla? Vähän näyttää siltä.
Eihän tämä nyt ole niin siisti kuin voisi olla. No. Mihin me oltiin menossa sitä paitsi? Meillä piti mennä länteen eikä itse eikä etelään. Tuota jokivartta pitkin meillä piti kulkea tuolta tuonne suuntaan ja jotenkin me päivittiin tänne. Kerttiin tuo lampi tuossa ympäri ja tultiin tänne, vaikka meillä piti vaan mennä suoraan tuohon suuntaan. Suoraan siihen suuntaan eikä mitään muuta. Semmoinen hyppylauta laikuttaa. Tylsä kun tie on suoraan vaan. Mikähän siellä vielä ne mutaa? Ei näy, eikä kunnareita. Kynttereitä. No. Ei kai, siinä sitten. Tämä paikka on kerta romuuttu ja koluttu. Niin saman kai, että meillä on jatkaa sitten meidän matkaa vai mitä ajattelee. Ja matka jatkuu. Vähän luuttailla. Niinhän tuota se näyttää tällä vauhdilla, että ehtii tuo päivä valeita ennen kuin me keritään edes sinne leiriin. Mutta siinäpä nyt ei taas ole hirveästi uutukaista siinä tilanteessa. Valaankin ne mikä ehtii. Nyt kun ollaan kerrankin tällä moottoritien päällä, niin mehän voidaan tätäkin käyttää matkustamassa. Tätä pitkin pystyy matkustamaan vaikka mihin asti. Tämä nyt toki tietää vähän koukkaa täällä, mutta ei kertaa tätä keskustan motaria, niin käytä kauheena rullaamassa, niin voidaan me nyt vähän samalla käy. Kahtokee kun aamuhi aukee. Askeleissasi aamu aukee. Mass Bay Medical Center. Olisikohan siellä käytettyä ruisku? Brotherhood. Tää ei täällä pastera. Tämä on moottoritie eikä mikään. Mä menin tukikohta. Käy homma. Emergency Rickrins. Löytyy joku tämmönen. Mä sitten Herman. Hirviä hässäkkää tapahtumaan. Tämä signaali ei ole kovin selkeä tällä hetkellä. Noniin. Wastereita. Dando. Vai hitto on Dando? This is an emergency message to all Commonwealth Army soldiers. Emergency protocols 17 Echo Dando. Charlie 9 are in effect. If you're in distress, please proceed to the South Boston Military Checkpoint Parade. Coordinates are available in your emergency handbook. Kunnereet. Günther. Mennään katsomaan, mikä se Danino oikein on. Onko joku... Oh, fucki! Rupsus! Meillä ei ole sinun kanssa mitään ongelmaa, mutta... Kyllä me ammutaan sinut, jos... Se on se, mitä tämä vaatii, tämä tilanne. Sori vaan. Red Bandana, se oli kyllä valakoinen. Valkoiseksi värjätty Red Bandana. Se on edelleen punainen, se on vaan värjätty valkoiseksi. No niin, sieltähän se Dandokar Lissian tullakin. Lissian. Mitä se tekee? Tanssi ja tepaastelu. Dandy. Fine and dandy. Big one of bitches. Astros Westin. Otettiin pojalta pipoa päästä. Mikä rytke siellä on? Niin kuin...
tuo niinku meikäläisen huoneen ovella tein, niin eikä ole sellainen laitte lukku. Aukaisu se ovi, mitä pärrykänä, että sulla hommat taas. No ei oikeesti. Mut se tuntuu ainsi. Mitä nyt ihmettä siellä ryskät? Mikä tuo on? Joku sajeppis. Hei, nyt mä oon kuullut tuossa viesti jo nyt. Miksi mä voin tähätä tätä? Shaggy. Like a glue. Nämä on kyllä kineettisimpiä eläimiä, mitä on vielä tässä ristuluvassa. Kineettisiä. Kiitos. Sinusta on ollut suuri apu ja sinun neuvoja on paljon arvostettu myös. Hioppa! Kähtäköhän tuot. Tuohon ei Hancock neuvonensa pystykään. Niin, katsotaan mikä hiton kupla pystyy. Tuo on ihan niinku Elden Ringissä ne hiton kuplauskovaset siellä pääkaupungissa. Onko ne taas jotain atomilapsia, kun näyttää vähän tämmöiseltä joltain säteily. Säteilyperusteissa taas. Tää ei sprinttaa. Niin vaikka shiftia painaa, niin tällä on joku 12 sekunnin niin kuin aika. Sille ei kyllä kuin yksi HP jäljellä. Tai oli. Sekin oli joku. Ja on edelleen. Ja sitten Herman, että emme oikeastaan nyt tietä enää yhtä missä me ollaan, mutta sehän ei ole aina välttämättömyys. Kaikki, jotka seikkailla, ei ole eksyksessä kuitenkaan. Ja me tiedetään mihin me ollaan menossa, mutta ei mitään kautta. Ne on kaksi eri asiaa. Mutta tämä jakso alkaa olla pikkuhiljaa paketoitu, niin kuin sanotaan. Jos me lähdetään tästä vielä kovin tuonne urbaani sokkelon syvyyksiin sukeltelemaan, niin ei tiedä mistä me yhtemme vielä löydetään. Ja montako tuntia siihen hurahtaa ja mennä. Tämä on niin kuin laserkin veritysystä. Gamma. Life would be easy if the... It was the color of my dreams. Red, gold, and green. Noniin, jakson viimeinen ihminen murhataan tässä. Kiitos kun oot liittynyt seuraan, arvostan suuresti. Näitä on kyllä kiva aina teidänkäs tehdä. Ja ennen aloha kahtoa, kun Jakkeidallianssa-sarja on semmonen, mikä on saanut huomattavasti enemmän katseluita, mutta samaan aikaan niin Fallout-sarja saa aina paljon enemmän tykkäyksiä, joten te olette niinku meikin niinku spesiaali yleisö, te olette sitä, joka niinku tykkää siitä kontsasta. Toinen voi olla suositumpaa, mutta tämä on tykätympää ja arvostetumpaa ja minähän se arvostan suoraan takaisin. Kattokaa nyt, mikä Rocknackin kansi löytti. Critical Hits with Unarmed Melee. Noniin, sitähän me tehdäänkin joskus, ainakin teoriassa käytännössä vähän. Katsotaan uusi taulu, mutta se olikin ikkuna. Näin mulle käy tosi elämässäkin kyllä yllättävän.
Hei, mutta kiitos kun liityt seuraan. Jätähän kommenttia alle. Se on aina mukava rupatella siellä. Pistä vaikka joku hymiö sinne, jos et muuta keksi, niin tietää, että se onkin olemassa. Mahtis homma. Ja niitä peukaloita tulee, mä niin sanoin, että te olette parasta yleisöä, että tykkäätte siitä, mitä tehdään. Joten näyttäkää se, äänestäkää peukaloillanne, peukalojaloillanne. Ja mikä tärkeintä, niin me nähdään huomenna. Täällä vähän rupesi ripeeksiin, mutta se on tämä helteen keskellä. Tervetuloa. Ei siinä mitään. Huomissa palataan. Hei hei.